Mehtätupe tässä, terve. Siinä on männyn taimikko ja tänään aiheena tämmönen poorilannotus. Ja tässä on sitten laite, eli kupoota. Ja siinä kupootassa on takana on itse sanottu tämmösen saalitra säiliö. Ja ees on 50 litraa säiliö. Ja siinä on hanat molemmissa. Noin tuossa tuo punainen tuossa kulmassa. Niin tästä niin sekoitussuhteella 2 osaa vettä ja 1 osa poorilantaa, niin tuossa saa 50 litraa satsi, kun lukee nyt tuossa mukana. Ja puolen päivän aikoihin tuolla autolla käyvät täyttämässä se ja siellä on sitten vettä mukana ja sitä lantaa. Niin 2 näitä satsia päivässä menisi tuonne mehteen, eli 300 litraa. Ja tuossa on tuo ruisku tuossa takana tuon pöntön päällä, niin siinä on 15 litraa tuo säiliö ja 15 litraa säiliö kestää hyvillä asetuksilla, että millä tätä työtä tehdään, niin 8 minuuttia. Eli se on aivan jatkuvaa ramppaamista täällä täyttämässä sitten ruiskua. Niin se pitää olla mahdollisimman lähellä tuo liemi sitten, se sekoitus. Ja tässä se on kampe, millä tämä hoituu. Ei muuta, hei.